Morjesta. Tämmönen vanteen sovitustyökalu, fitment-työkalu niin sanotusti, herätti tosi paljon kysymyksiä, kun mä tästä pistin kuvan tuonne Instagramin puolelle. Elikkä tää on tämmönen 3D-tulostettu palikka, millä pystyy säätämään tuon vannekoon. Sitten täällä ylhäällä on ET-lukema. Ja täällä on vanteen leveys. Elikkä käytännössä me tällä pystytään katsomaan, miten ulos vanne tulee sitten. Elikkä toi on justi niille fitment stansepojille suunniteltu työkalu. Ja tosiaan no mullahan on tämmönen vähintäänkin erikoinen auto. Elikkä tämä on tämmönen Punto rallikorisarjalla. Elikkä tää on niinku aika niin sanotusti härski ilmestys. Mutta tässä menee nuo vanteet aivan liian sisään. Nyt täällä on nuo naastat alla, mutta siltikin, niin mä olisin vähän tähän testata noita erilaisia vannekokoonpanoja. Niin tähän löytyy tämmönen hieno työkalu. Tän saa ostettua netistä Feel Fitment Tool tai joku tämmönen se on niin englanniksi. Niin tän saa ostettua, se on joku, oiskohan ollut 60 € tai jotain semmoista. Mutta tän saa myös 3D-tulostettua. Tän palika. Jos jotakuta kiinnostaa tämmönen, niin pistäkää mulle viestiä. Niin saan tämmösen teillekin kyllä tulostettua. Mutta joo, mä en näytä miten tää toimii. Elikkä no mä haluan tähän autoon sovittaa 17 tuuman vanteet. Nuo nyt on 15. Mutta tähän tulee tosiaan 17 tuuman vanteet. Mulla tuolla pinostuva ne onkin, mutta niissä on ihan väärä ET-lukema. Elikkä ne on niinku ihan älyttömän sisässä suomennettuna ne vanteet. Mä haluaisin saada ne vähän niinku ulommas, että ne on niinku edes lähinnä tätä reunaa tässä. Mä säädin tänne 17 tuumaa, eli tähän nyt saa laitettua 13 tuumasta 20 tuumaa vanteita. Ja tästä voisi tehdä tietenkin oman version sitten, että sitä voi jatkaa alaspäin tai ylöspäin, että saa on eri kokoja sitten laitettua tuohon. Että se on vähän sitten kädin kanssa pellailua, että pitää vähän saada näitä muokattua. Tää tosiaan tämä ET-lukema -40 +40. Sitten vanteen leveys. Se on maksimi 13 ja pieni on 7. Ja täällä on tommoset merkinnät, minkä me halutaan se lukema niinku osoittamaan. Elikkä mä nyt tässä on testaillut vähän jo. Elikkä alkuperäinen idea oli sovittaa tähän. Elikkä tuolla on 8 tuumaa leveydessä. 8 tuuma leveät vanteet. Mutta pitäisi olla ET -40. Elikkä semmosia vanteita on erittäin hankala löytää. Otan nyt tästä näin. Niin nyt tämä olisi niinku aika hyvä. Elikkä mulla on tää tommonen lenkki tuolla noin. Lenkkiä vaan tossa noin. Ja auto on nyt ihan niinku tässä ton varassa. Eikä tää on irti nyt tää tuo. No käpälät noin. Niin. Elikkä se on nyt niin ylhäällä tavallaan. Tai kyllä tosta vähän tuo muuttaa asentoa, kun laskee joko auto alas. Mutta tää nyt on ihan tarpeeksi tarkka. Ei tässä nyt hirveätä heittoa ole. Se on ehkä jotain 5 senttiä heittää tai jotain aivan sama. Eikä tähän voisi pistää isommakin vanteet, mutta mä haluan pistää 3.5 profiilin renkaita, niin pitää olla
40 tai enemmän, niin ei Suomen teillä voi ajaa 35 profiilin renkailla, ainakaan jos on käyttis autona. Eli tuo ei oikein nyt niinku pelitä. Eikä mun pitäisi tilata periaatteessa jotkut custom-vanteet sitten. Tai kasattavat. Eli me täältä voidaan sitten vaan liuuttaa. Nyt tuolla olisi nyt 8,5. Vetän tonne 9. Nyt meillä on 9 tuumaa. Olisi vanne ja -40 ET. No nyt se olisi oikeastaan niinku perfecto. Näille stansemiehille. Niin. Tässä on aika perfecto. Perfecto, mutta vieläkin on tää ET -40. Että aika harvoin saa, jos mietitään niinku järkevästi. Niin se on aika lailla se on täällä nollassa. Tai sitten se on plussan puolella tuo ET. Eli jos mä nyt tänne pistäisin niin no, joo. Että vaikka mä pistäisin 9 tuumaa leveät vanteet, mutta se, jos ET-lukema on 0, niin se menee aivan liian tuonne sisään. Eli jos me halutaan saada ET 0 tarpeeksi ulos vanteet, niin meidän pitäisi tänne säätää. Paljonkohan me pitäisi laittaa? Riittääkö edes 10? Kokeillaan 11. Noin, katsotaanpas. No ei 11kaan riitä, pitäisi olla 12 tuumaa leveä vanneet. Saataisiin tänne järkevästi. Vetään 12. Noin. Ja ET 0. Se vähän ei lahtanut. Noin. No niin, nyt ollaan taas samassa tilanteessa. Elikkä joo, tämä niinku... Tätähän nyt ei oikeastaan saa niinku mitään valmiita vanteita kovin niinku helposti asennettua. Niinku järkevästi. Jos ei halua käyttää spacereita. Mutta joo, siis tosiaan tällainen. Tässä on tämä säätö. Eli voi saada plussa 40, -40. Tuossa on tuo vanteen koko. Se on vaan ihan ruuveja tossa ja ne voidaan tuosta laskea tai nostaa. Ja sitten tuo vanteen leveys on täällä sitten. Eli sitä voidaan täältä sitten mulkata aina tuonne 13 asti. Ja puolentuuman välein on nuo merkinnät ja täälläkin on 5 millin välein. Mutta joo, tämmönen kapistus. Jos herättää mielenkiintoa, niin descriptionissa on linkki, josta haluaa ostaa, tai jos haluatte multa tän, niin pistäkää vaikka kommenttia tai viestiä Instagramiin tai jonnekin. Niin mä voin tehdä tämmösen tulostella. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!